Ei saa tulla eteen, ei saa tulla eteen. Torvi. Tänne, tulka. Tulka, tulka, tulka. Harmi, tule, tule. Tule, tule, tule. Harmi tyttönen. Harmi tyttönen nyt. Oletko sä hieno? Oletko? Oletko? Sait sä vähän liksaa, kun sä toit mulle puun taas? Saitko? Saitko sä vähän liksaa? Sait. Niin. Oi että se on iloinen koe. On tämäkin, mutta se on vähän tassupipi, niin se ei jaksa juosta tolleen. Äsken se kyllä juoksi. Äsken Tauskikin veti muutaman metri ihan sikana. Ihan sikana. Tauski! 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 Tule! Tule! Niin. Joo. Niin. Missä Armi meni? Armi! Oletko sä siellä? Tule! Tule, tule! Tule, tule! Sieltä tule! Sieltä tulee meidän iso tiikeri. Iso tiikeri. Mä otan vähän Rainaa. Lähetetään tuolle Helenalle, että se näkee, että te ootte kunnossa. Niin, että se näkee, että te ootte kunnossa. Tauskilla taitaa suurin aika mennä vaan makaamisessa, kun kyllähän se tassu kipeä on. On se kipeä tassu, joo. On kipeitä tassuja. Onko? Onko? No on. Raavin mua maasta. Raavin. Hymy poika. Hymyillään vähän Helenalle. Joo. Smile, you're in candid camera. Samalla näkee Hellu, että kyllä tää piha on nyt siivottu, mutta taas tänne kerääntyy tollasia pieniä roskia ja sitten tommosia vähän isompia roskia. Ai kun me maata. Voi rähmänkäki. Voi rähmänkäki kun me maata. No. Wow. Hyvä. Heiluttakas häntää vähän Hellulle. Heiluta sinäkin taaskin vähän häntää Hellulle. Heiluta. Et heiluta. No niin. Eli näihin tunnelmiin. Hyvää joulua.